Lasketaan housujen arvonlisäverollinen hinta. Otetaan yläpuolisesta laskelmasta kopio. Ja poistetaan summat. Ja nyt housujen hinta alvi 0 on 25. Ja se edustaa 35% myynnistä, myyntihinnasta. Ja myyntihinnan voimme ratkaista, jos ratkaisu on unohtunut. Laitetaan helpot luvut, 2 kertaa 3 on 6. Ja alapuolisessa se tarkoittaa sitä, että myyntihinta kertaa 35% on 25. Ja aivan kuten tuo kakkonen ratkaistaan 6 ja 3 avulla, eli 6 jaettuna 3, niin myöskin myyntihinta ratkaistaan 25 jaettuna 35%, jolloin 25 jaettuna 35% on 71 ja 43, joka on tuo veroton myyntihinta. Ja vielä lasketaan verollinen myyntihinta. Alvi 23, sisältävä hinta. Eli veroton myyntihinta kertaa 1,23. $87 ja 86.